kesä on kuumimmillaan, mutta samaan aikaan liigaseuroissa rakennetaan syksyn tulevaa kiekkokautta kuumeisesti. Päävalmentaja Tommi Niemelän projekti jatkuu toista vuotta lahtelaisten peräsimessä ja uusia pelaajia on saatu Salpausselän tuttuihin maisemiin. No kyllä se on aina jotenkin sellainen, tietenkin se on hyvä fiilis ja sitten sellainen, sanotaanko, että ei se ehkä enää ole niin jännittävä sillä tavalla, mitä se ehkä nuorempaan on, että se tavallaan kuitenkin siinä on ehtinyt tulee kokemusta vähän matkan varrella ja se tietyllä tavalla tiedät, että miten asiat sitten kuitenkin menee. Meilläkin niin kuin nuori ensimmäinen esikoisvauva ja lapsi kotona, niin ei niin paljon ehkä enää kuitenkaan sillä tavalla tietää, että ei sitä liikaakaan kannata vielä tässä kesällä miettiä, että se on niin kuin hyvä hetki niin kuin tehdä muita juttuja ja keskittyy myöskin siihen, että mitä, kun on loma ja harjoittelujaksoja ja näin, että sulla on aikaa tehdä muutakin ja sitten kun se lähenee siellä pikkuhiljaa sinne syyskuuta kohde, että huomenta kaikille. Ei tarvi enää sanoa. No ensimmäinen vuosi oli tietynlaisen niin kuin kivijalan asettamista ja me haluttiin tämä jatkuvan kehittymisen periaate tuoda isosti esiin ja opettaa pelaajillekin sitä, että ei mietitä niin paljon sitä tulosta, vaan mietitään sitä, että tehtäisiin päivästä toiseen parempaa työtä ja se vapauttaisi sitä kautta energiaa aika paljon niihin pelitilanteisiin kanssa. Ja onnistuttiin siinä hienosti ja tämmöinen kivijalka saatiin tosiaan niin kuin rakennettua tähän kauteen sitten ja nyt me halutaan lähteä niin kuin kasvattaa sitä ja rakentaa siihen päälle vahvasti tätä niin kuin kestävän menestyksen kulttuuria kanssa, että siihen keino on tämä jatkuva kehittyminen ja kulttuurista kun puhutaan, niin se tosiaan sanakulttuurihan tulee sanasta kulttus, joka on latinaa ja tarkoittaa välittämistä ja me halutaan niin kuin aidosti puhua välittämisestä, me halutaan osoittaa ennen kaikkea teoilla välittämistä ja silloin jos me saadaan tähän koko meidän yhteisöön tämmöinen välittämisen kulttuuri, me uskotaan, että se on paljon vahvempi ja paljon pidempi kestoinen kuin se, mitä esimerkiksi me tullaan olemaan täällä tai mitä kuka tahansa muu tulee olemaan täällä. Että jos me yhteisönä välitetään toisistamme, jos me toisaalta ihmisenä, pelaajana ja valmentajana välitetään toisistamme täällä, niin me uskotaan, että se apu tuolla jäällä ja jään ulkopuolella tulee johtaa myöskin voittamiseen. No kyllä totta kai, niin kun, kyllähän kesällä vähän tietyllä tapaa tullaan miettimään sitä niin kun tulevaa kautta, mutta ei turhaa niin kun miettiä liian pitkälle. Että nauttii just tällaisesta kelistä, mikä nytkin on ja varallista henkistä kapasiteettia. Sitten taas lähempänä kautta niin aletaan niin kun lähestyä niitä isoja tavoitteita ja päämääriä, että mihinkä me halutaan mennä. Kyllä se arki ratkaisee, että onko se hyvää vai onko se huippua. Et niin kuin, kyllä se on niin kuin iso pointti meidän tekemisessä, että me halutaan tehdä joka päivä huippua. Aina kun tehdään asioita, se on sitten ihan sama mitä tehdään. Et se niin kuin tavoite on siellä mahdollisimman korkealla. Et sä et tyydy siihen, että no tänään meni ihan ok. Vaan se, että niin kuin joka päivä yritetään niin kuin se maksimi saavuttaa. Ja sitä kautta myös niin kuin varmasti se tuo meidän koko joukkueen tuloksia sitä kautta, että me pystytään pääsemään asioihin niin kuin sillä tavalla kiinni. Topias Vile, 18 vuotta ja puolustaja pelipaikalta. No on silleen vähän outoa, että just... Tai en mä tiedä, ajatteeko mä vieläkään silleen, että olisi mitään työtä mulle tai silleen, että... Aika silleen, että on semmoinen harrastus oikeastaan, että se on vähän silleen outoa itselle ainakin, että pystyy niinku periaatteessa elättää itsensä sillä harrastuksella, mikä on pienen aloittanut silloin joskus. Niin. Mutta on se toisaalta kyllä hienoakin, että pystyy niin omasta harrastuksesta tekemään itselleen työ ja ammat. No joo, kyllä se on silleen, että ei ikinä oikeastaan mitenkään vituta tai mitään tulla hallille tiedäkö, treenaamaan. Et se on aina semmoista kivaa ja hauskaa toimintaa, mitä tänne tulee. Et mitä se on aina ollut oikeastaan. Et turha tätä sitten on tehdä, jos se olisi semmoista puurtamista koko ajan. No kyllä se ainakin itseä motivoi semmoinen, näkee tämän liigassakin niin kuin paljon parempia pelaajia. Pelaajia kuin mä, niin kyllä se niinku ruokkii niistä motivaatioita ja tekemään niinku koko ajan asiat paremmin. Mitä se toinen tekee, kenet mä tiedän, että on niinku vielä parempi toistaiseksi kuin mä. Niin se on semmoinen, mutta totta kai pitää myös muistaa, että mitä on saavuttanut, ettei käy niinku kyllästys tähän toimintaan. Että tietää, että mitä on saavuttanut, niin voi myös olla silleen
osaltaan tyytyväinen, mihin on päässyt jo, mutta ei tietenkään tyytyä sit siihen, että pitää mennä koko ajan eteenpäin. No kyllä semmoista, no pyrin pelaamaan aika semmoista viihdyttävää, että viihdyttävää lätkää. Ja jos nyt muutaman pistekin jossain vaiheessa saisi tehtyä, niin se olisi ihan hyvä. Ja kyllä semmoinen nälkäinen, että pyrkii voittamaan jokaisen kaksin kamppailun ja silleen, että ei lähdetä kumartelemaan ketään tuonne. Tuloksellisesti vahvan viime kauden jälkeen ihmisten odotukset ovat korkealla ja uusien hankintojen debyyttiä odotetaan Iskuareenan lehtereillä. Urheilutoimenjohtaja Janne Laukkanen myöntää, että vahvasta pohjatyöstä huolimatta huteja voi tulla. Se kuuluu kiekkobisnekseen. Kaikki me tehdään virheitä, mutta tietysti me yritetään tietysti mahdollisimman paljon rakentaa suhdeverkoston kautta tiedostoa siitä, että minkälaisia pelaajia, minkälainen persoona se on, sopisiko se tänne. Haastatellaan mahdollisimman paljon niitä ihmisiä, että me saataisiin semmoinen oikea kuva siitä ihmisestä, että voidaanko me, niin kuin Hölön sanoja lainata, niin voidaanko me auttaa sitä pelaajaa tulla paremmaksi pelaajaksi, niin mun mielestä se on jo hyvä lähtökohta. Jos puhutaan esimerkiksi ulkomaalaisista pelaajista, niin kuin tässä tapauksessa, niin mä oon aina sanonut, että se on 50-50 onnistuuko se pelaaja. Ihan sama kuinka paljon me tehdään taustatyötä sen pelaajan kanssa, siihen vaikuttaa niin moni asia siihen pelaajan viihtyvyyteen, sen tulemista tänne, kuinka se kokee tämän tilanteen, kuinka se kokee tämän kaupungin. Niin nämä on semmoisia asioita, mitä me ei voida etukäteen tsekata siitä, vaan että me yritetään luoda semmoiset puitteet, että tänne on kiva tulla, täällä tehdään hyvin hommia ja täällä pystyy niin kuin kehittymään ja kehittämään itseensä paremmaksi pelaajaksi. No Linkillä on varmaan ainakin kroppa siihen, että pystyisi pullistelemaan. No varmaan minä. No ottaa kyllä hyvin kaikki mukaan juttuja, että semmonen ylläpitää hyvää henkeä. Vaikka Hölö sanoi tuossa, että ei puhu, että Sakke ei puhu ollenkaan, niin kyllä se puhuu kuitenkin. Ja kyllä se kohtelee kaikki hyvin ainakin, että ei ole mitään pahaa sanottua. Laakso Allu ainakin. Niin, mulla tuli heti mieleen kanssa Laakso Allu. Semmonen kokemus kato. Ja sit se on tosi semmonen... Tosi mun mielestä tarkka ja tekee priimaa. Ja kuitenkin aika rauhallinen. Ei se sano niinku liikaa asiaa, se sanoo vaan niinku asia. No eiköhän ne osto Linkin ympärille. Semmonen kreikkalainen patsas, niin... En mä kommentoi mitään, en tiedä. No kyllä mä yhden ainakin tiedän. Golfaa. Sen mä tiedän. Toi on vaikea itse asiassa. Mä luulen, että 10 ja 20 välillä. Ei, just tänä kesänä aloittanut, niin ei ole ihan niin paljon tippuja. Onko 20-30? No 30 on just. Niin, me ei ole käyty vielä pelaa. Pitää mennä pelaa tänä kesänä. Se on Tyrsky ja minä. Et meillä on vähän vuorovedolla. Että Tyrsky oli viime vuonna kotipelit ja mä olin vieraspelit. Mut katso, ei me olla päätetty vielä tältä vuodella, tältä kaudelta, mitä tehdään. On kyllä paha. Kyllä molemmilta tulee ihan hyvää, että ei ole valittamista. On kyllä paha. Kyllä sanotaan, mä tiedän, että Tyrskyä moitittiin viime vuonna aika paljon. Sanotaan Linkki. Ai.